lentää, kun on niin komeet nuo. Ei kuulu kuin autojen äänet enää. Sunnuntai-ilta taas. Isänpäivä-ilta alkaa mennä. Tässä oli isänpäivä tulet ja sitä rataa. Illan viimeiset ja nyt lähdetään katsoa Ruotsi-Suomen matsia tässä. Hiipuu. Muurin murtumista seurasi kommunistijärjestelmän kaatuminen yksi toisensa jälkeen. Tšekkoslovakiassakin oli oma samettivallankumous. Tsahovalvaan mukaan Berliinin muurin murtumisen jälkeen oli selvää, että Neuvostoliiton johtama itäblokki hajoaa. Se oli selvää, sehän oli niin ilmiselvää, että semmoista lähestyvä Lieko Tsahovalvaa on monelle tuttu Prahan kevään ja sitä seuranneen neuvostomiehityksen raportoija. Vakaumukselliselle kommunistille järjestelmän kaatuminen ei ollut maailmanloppu. Toteutus ontui, vaikka ajatus oli kaunis. Siinä nyt on. Alkaa tuulemaan ja verkot on vedessä. Pitää lähteä hakemaan muikut ylös.